Kotiin on päästy pitkältä matkalta ja Evokin laukussa on fillari kasassa. Katsotaan, miten se puretaan ja miten se pistetään ajokuntoon. Tämä sama toimii siis siellä matkakohteissa, just näin päin. Se, miten pyörä laitetaan laukkuun, siitä löytyy paljon videoita. Missä mä kävin, tosta noin löytyy linkki, ainakin sitten kun se video on valmiina. Ja kerrotaan nyt suoraan, Islannissa kävi ajamassa Rift Graveli. Eli laukusta pitäisi löytyä mun Gravel-fillari. Homman nimi on se, että jos ei näitä vetoketjuja laita näistä lenkeistä, mitkä tässä on, lukkoon, niin jotenkin ne kannattaa sitoa. Ja mä oon tehnyt sillä, että mä pujotan niitä tästä, näitä lenkkejä tällä vähän niin kuin kudon niitä. Sen saa 3 kierrosta tehtyä, niin silloin vetoketjut ei pääse aukeamaan kesken lennon. Ensimmäisenä laukusta otetaan kiekot. Täällä on näköjään vielä narut solmussa. Solmut auki ja sieltä löytyy kiekko. Siinä on Islannin pölyä päällä. Ja ilmat on päästetty pois, ettei sitten siellä mahdollisesti paineistamattomassa ruumassa. En tiedä, onko noissa koneissa paineistettu ruuma vai ei, mutta ettei siellä tapahdu mitään ongelmaa. Ja samalla ne menee pikkusen pienempään tilaan. Ensimmäinen kiekko siihen odottamaan. Mulla oli tää tämmönen sähköpumppu mukana. Toinen vaihtoehto on ottaa kunnon jalkapumppu, sillä pikkusella hätävarapumpulla renkaiden pumppaaminen. No, jos on hyviä aikaa, niin mikäs siinä. Täällä pussissa, kun tää on tämmönen kangaspussi, niin täällä on tämmöiset vahvikkeet, mitkä näkyy varmaan kaikilla pakkausvideoilla, jotka suojaa sitä kiekkoa. Ja mä olin ottanut jarrulevyt irti, kasetin mä jätin. Jarrulevyt on herkemmät taipumaan, joten mä otin ne irti. Se on ehkä hätävarjelun liioittelu, mutta parempi niin. Ja toiselle puolelle. Samanlainen pussukka löytyy tältä toiselta puolelta ja sieltä löytyy tietysti etukiekko. Etukiekossa mulla oli vähän enemmän ilmaa, mutta laitetaan nyt sinnekin pikkusen lisää. Ja kiekko siihen odottamaan. Sitten tää pääosasto. Täältä löytyy fillari. Siellä on minigripissä mulla on jarrulevyt ja mikrokuituliinoja. Top to packin mä otin irti, että saa ton pehmusteen asennettua. Sitten on itse pyörä. Se on täällä muutamilla remmeillä kiinni. Etuhaarukkaa remmeillä kiinni. Ja onko tää? Numerolappu. Numerolappu talteen. Kaikkihan niitä vanhoja numerolappuja keräilee. Sitten täällä kassissa on tää työkaluosasto. Stemmin etulevy, 3 millin kuusio, kolo. Tarvitaan tuohon top tupe bagiin. 5 kiekkojen asentamiseen. 4 stemmin asentamiseen. Bottom bracket tuuli. Centerlock jarrulevyjen kiinnittämiseen. 8 polkimia varten ja sitten polkimet. Siinäpä tää oli tää kassin sisältö. Sitten itse fillari. Niin kuin näkyy, niin mulla on tossa tommonen itse tehty kelkka, mihinkä laitetaan akselit kiinni ja tommonen tuki, joka pitäisi olla keskiön alla. Evokin laukun mukana tulee tämmönen tuki, missä tossa on paikka takahaarukalle, ketjulle. Ja tää pitäisi mennä keskiön ja taka-akselin alle. Tässä 3T-pyörässä toi takahaarukan muoto, tää että se menee tosta noin paljon alaspäin, tekee sen, että tukea ei pysty käyttämään ainakaan 56 runkokoossa. Siksi mä tein tommosen oman kelka 3D-tulostin laulamaan ja alumiiniputkea kaupasta. Mutta aloitetaan. Ensimmäisenä ohjaustanko. Ja ohjaustangossa mulla on tämmöiset teipit, rumat keltaiset teipit ja niihin tussilla merkit toi kohta, missä toi stemmin sauma, missä etulevyn ja varsinaisen stemmin se rajapinta on. Näin mä saan nopeeta sen tangon just niille asetuksille, millä mä oon testiajoissa ajanut. Stemmin pulteissa on alun perin ollut ruuvilukitetta ja sitä ei enää oo. Pistetään siis tippa ruuvilukitetta jokaiseen pulttiin. Ja sitten tää 3T:n stemmi on vähän, voisi sanoa, että ärsyttävä. Tänne vedetään nämä pultit täältä niin kuin takapäin eikä edestäpäin. Se on varmaan
aerompi. 0,00003 prosenttiyksikköä pienempi ilmanvastus tästä hyvästä. Ulkona aika hyvä ukkonen. Se on tosi lähellä. Mutta nyt näiden teippien avulla mä pistän tämän tangon mahdollisimman tarkasti samaa asentoa. Mä kiristän ensin nämä yläpultit niin, että mä näen, että toi rako tuossa stemmin etulevy ja stemmin välissä on tasainen ja molemmat tuntuu samalta. Ja sitten mä alan kiristää näitä alimmaisia ja pyrin pitämään tasoissa ja tässä sanotaan 5 newtonia. Se on aika vähän. Noin. Pistetään pieneen momenttiin ja tarkistetaan sitten myöhemmin, että siinä on se 5. Sitten 4 käytetään myöskin tähän satulatolppaan. Eli mä joudun laskemaan penkkiä alaspäin. Se sopii ja mä oon maalannut tänne tolppaan pienet raidat, että mä näen, että tohon se kuuluu tulla. Menikö suoraan? Vähän käännetään. Täällä on ilmeisesti kanssa 5 newtonia ja toi kumi tohon päälle, joka piilottaa sen mun korkeusmerkin. 4 ei mun käsityksen mukaan tarvita muuhun, joten pistetään se pois. Kun ohjaustanko on tosta paikoilla, niin voidaan ottaa tää ohjaustangon kiinnityssysteemi pois. Ja samaten tää ekstra vaahtomuovin palane, mistä lie vanhasta patjasta leikattu, minkä mä tarttin sen takia, että toi toinen jarrukahva olisi muuten raapinut alaputkeen. Tää ohjaustangon pidike-kappale tuli ton Evokin laukun mukana, joten säilytetään sitä siellä Evokin laukussa. Että voidaan asentaa kiekot, niin niissä pitää olla jarrulevyt paikoillaan. Tässä kohtaa centerlokki on mukavan nopea. Jaha, takarengas muotoinen jo tyhjäksi. Onkohan siinä joku ongelma? Itse kisassa ei ollut renkaiden kanssa ongelmaa. Kyllähän tää rengas on niinku märkä ympäriinsä, eli kyllä se tihkuu, tupeles litkuu, mutta kisan aikana en pumpannut. Ehkä se tulee tuolta reunoista. Mä en laittanut vielä ihan täysiä paineita. Tuolla kompressorissa ei ollut säiliössä paineita. Noin, jarrulevyt paikoillaan. Mun käsityksen mukaan PP-työkalua ei enää tarvita. Mä laitan vähän painetta tonne renkaaseen. Litkuu täällä renkaassa on, eli se ei ole ongelma. Tässä pyörässä akselit toimii 5, joten otetaan pyörä irti tosta kelkasta. Ja sitten jarruissa on nämä blokit estämässä, ettei mahdollinen vahinkopainallus kahvasta vedä mäntiä sisään. Tässä vaiheessa huomataan. Mä otin ton takavaihtajan irti ja laitan sen tommosella velcro-strapillä kiinni tänne kelkkaan. Takavaihtaja asennetaan kans 5 kuusiokoloa avaimella. Katsotaan, että takavaihtaja B-rajoitin, mikä hän lienee nimeltä, tulee oikein korvaketta vasten, ettei se jää vetämään vaihtajaa vinoon. Takanakin on tietysti tää jarrujen blokki. No niin, aletaan olla jo lähellä valmista. Sitten puuttuu vielä polkimet.
Polkimet laitetaan 6 tai 8. Shimano XTR menee 8. Näissä on nyt tärkeää huomata, että näissä on eri päin jengat, että pyöritetään oikein päin. Polkimia irrottaessa pyörii aina eri suuntaan kuin rengas eteenpäin ajettaessa, joten nyt se pyörii renkaan suuntaan. Näyttää, että tämä polje sopii tänne voimansiirron puolelle. Ja toinen poljin toiselle puolelle. Jos poljin ei lähde menemään jengoille, niin tarkista jengojen kätisyys. Vedetään se vaan pikkusen kireelle, eli tosta pienestä kahvasta, ei täältä isosta. Sitten puuttuu enää yksi asia, tai oikeastaan 2 asiaa. Noi sähköt pitää ottaa sähkövaihteissa pois. Eli vaihtajat menee lepotilaa, jos pyörää ei liikuteta ja se säästää akkua. Jos pyörää liikutetaan, vaihtaja on koko ajan päällä, se syö akkua ja sitten se on perille päästyä tyhjä. Jos on laturi mukana, niin tyhjä akkuhan ei sinänsä ole ongelma, mutta ongelma on se, että jos se menee yli tyhjäksi ja menee suojat päälle ja sitten se laturi ei suostukaan lataamaan. Näitä on käynyt muutamia. Mulla on tässä pyörässä toi Rivalin tehomittari ja fiksu mies olisi ottanut tehomittarin patterinkin irti. Mä otin vaihtajan patteri irti, mutta jätin tehomittarin patteri. Ja niinpä kisan aikana tehomittarin patterista tuli Garminin varoitus, että akku hyytyy. Takavaihtaja-akku sen sijaan kesti hyvin ja mulla ei ollut siis laturia mukana. Jatkossa siis myös tehomittarin patteri irti. Kahvojen pattereita ei tarvi ottaa irti. Ne on lepotilassa aina, kun et paina nappia. Kahvat toimii vaan silloin, kun painetaan nappia. Ja jos pyörän on pakannut niin, ettei nappia paineta, niin patterit kestää. Mulla oli varapatterit kuitenkin mukana, koska tää pyörä on nyt jo yli vuoden vanha ja mä en ole kertaakaan vaihtanut kahvojen pattereita, eli joku päivä ne vielä hyytyy. Vaihtajan akku vielä paikoilleen ja niin. Yksi asia, että mä yleensä, kun mä otan takakiekon irti, niin mä pistän tuolle pienimmälle takarattaalle. Se on mun politiikka. Silloin mä aina tiedän, että se on sillä pienimmällä takarattaalla. Kun mä pistän pyörää takaisin kasaan, niin mä tiedän, että mihin kohtaan mä laitan sen ketjun, niin takavaihtaja ei väännä vastaan. Jarrulevy osuu suoraan jarruihin. Sitten siltä varalta, että noi jarruissa olleet blokit on lähtenyt kuljetuksessa irti ja kuljetuksessa on painettu kahvaa, niin kannattaa olla mukana myöskin se semmonen mäntätyökalu, millä saa väännettyä noin männät takaisin sisään. Sillä muovilipareellakin se onnistuu ja eihän se tuolta laukusta sinänsä pääse karkuun. Vaihtajan patteri näyttää vihreitä, eli se oli irtiotettuna, joten sillä ajetaan vielä. Sillähän nyt on ajettu vasta se yksi 205 lenkki. Jarrut tuntuu toimiva, ei laahaa. Tuon takarenkaan vuotaminen pitää tsekata. Toisaalta mä varmaan Suomen ajoihin vaihdan noin 700 C-renkaat alle. Likanehan tää on. Rift Gravelissa ajetaan ojissa, jolloin pyörä puhdistuu, mutta pöly on näköjään kertynyt. Eli pesuun menee. Pyöränpesua ei varmaan tarvitse videolla esitellä. Tää oli tämmönen. Muista katsoa myöskin se Rift-video tosta noin linkistä, kunhan mä saan sen editoitua.